ulkomaanapu on viime aikoina profiloitunut etenkin niin kuin konflikteihin liittyvän kehitysyhteistyön tekijänä. Mikä on tärkein syy siihen, että te olette rauhantyössä näin aktiivisesti nykyään mukana? No me huomattiin itse asiassa se, että aika harva humanitaarista työtä tai kehitystyöstä tekevä järjestö niin osallistuu aktiivisesti näihin rauhanprosessien miettimiseen ja tuntuu järjettömältä yrittää vaan rakentaa kouluja uudestaan ja uudestaan sotatilanteessa. Että se oli sellainen tavallaan, että yhteisöjen kanssa käyty prosessi siitä, että mikä se isompi ongelma on ja miten he voisivat vaikuttaa siihen. Ja sitä kautta me havaittiin, että itse asiassa niin YK-rauhanvälitysmekanismissa on iso ongelma siinä, että he on hyvin valtiokeskeisiä. He ajattelevat, että kun rakennetaan valtioinstituutio, niin sieltä syntyy sitten rauhallinen valtio. Nyt kun katsotaan kehitystä viime aikoina, nämä valtiot on niin heikkoja, että ne ei pysty tuomaan kehitystä tai ne hajoaa uudestaan ja uudestaan. Että ilman sellaista vahvempaa perinteisten yhteisöjen mukanaoloa valtion synnyttämisessä, niin itse asiassa sitä valtion rakentamisprosessistakaan ei tule mitään. Että kyllä ne juuret on siellä kehitysyhteistyön ja humanitaarisen avun kokemuksissa. Ulkomaan apu toimii nykyään tämmöisen kansainvälisen perinteisten ja uskonnollisten johtajien verkoston sihteeristönä ja olet lähdössä ensi keväänä sen johtajaksi. Mitä suunnitelmia sinulla on tuon verkoston suhteen, mitä siellä tulee tapahtumaan nyt lähiaikoina? No, mahtavaa on se, että se niin kun visio on saanut vastakaikkoa YK:lta ja Kirkon ulkomaanapu on saanut tämmöisen aika poikkeuksellisen mandaatin rakentaa tällainen verkosto. Ja oikeastaan se niin kun päätös siitä, että mä lähden siihen mukaan, niin kuvaa vasta meidän sitoutumista organisaationa sen tavoitteen läpiviemiseen. Että se ajatus on, että tätä tulevaa rakennetta niin ei kannata rakentaa yksin, vaan siihen etsitään nyt yhteistyökumppaneita. Ja tavoitteena on ensinnäkin se, että nämä paikallistason perinteiset uskonnolliset johtajat saa niin parempaa niin päivittäistä tukea omille välityshankkeille. Että nämä välityksen tukimekanismit, mitä nyt on luotu, niin ne on liian taas kerran niin valtiokeskeisiä tai tällaisia niin instituutiokeskeisiä. Että siellä on hyvin erityyppisiä taitoja ja osaamista, mitä tarvitaan paikallistason välittämiseen. Toinen on sitten pyrkimys saada näiden ihmisten ääni paremmin kuulumaan poliittisessa päätöksenteossa. Että me yritetään rakentaa semmoinen hyvä niin kuin pysyvä kommunikaatiotapa YK-rakenteiden kanssa silloin, kun he suunnittelee missioita tai arvioi, miten näitä missioita pitäisi kehittää näiden paikallisten toimijoiden kanssa. Ja he toisivat sitten tämmöistä ehkä YK:lle uutta paikallista näkökulmaa näihin prosesseihin. Nämä kaksi tavoitetta on meillä. No, te olette teidän työssä onnistunut Somaliassa herättää niin kuin islamin uskosten klaanijohtajien luottamukset ja seuraavaksi te olette lähdössä kehitysyhteistyöhön Eritreaan, jota pidetään myös niin kuin tosi hankalana maana. Niin miten te olette kristillisenä järjestönä onnistunut tällä lailla herättämään vaikeissa tilanteissa ja vielä eri uskontoisten ihmisten luottamuksen? No, se on tosi hyvä kysymys. Että se on mahdollista niin kuin periaatteessa sen takia, että Kirkon ulkomaanavun missiossa ei ole niin kuin käännyttäminen tai meidän ei tulekaan vaikuttaa niin kuin toisen osapuolen uskontoon, vaan tämä meidän uskontotaustaisuus tarkoittaa meillä sitä, että me voimme ymmärtää uskonnon roolia ja kunnioittaa myös toisten vakaumusta ja itse asiassa tukea heidän niin kuin vakaumustaan osana näissä niin kuin kriisitilanteissa positiivisena voimana. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että meillä on ehkä 30% meidän työntekijöistä on niin kuin islaminuskoisia ja heitä arvostetaan sellaisena, heitä tuetaan sellaisina työntekijöinä, että se, että meillä on talon sisällä niin vahva eri uskontoja olevien ihmisten luottamus, niin he sitten puhuu meidän puolesta, he selittää tämän asian. Ja silloin kun me on pystytty tämä asia niin kuin rauhassa käymään läpi kumppaneiden kanssa, niin se on niin kuin johtanut arvostukseen. Että ehkä sitten tällaisessa hyvin uskonnollisessa maassa, niin se, että järjestö näkee niin kuin uskonnon roolin ja antaa sille tietyn arvon, on helpompi yhteistyön lähtökohta kuin sellainen, jossa uskonnon rooli kielletään tai se torjutaan kokonaan. Mutta kyllä tämä luottamuksen voittamiskysymys on niin kuin selvää, että viime kädessä kyse on siitä, että ollaan niin kuin hyvin rehellisesti ja avoimesti sitä, mitä ollaan ja kerrotaan oma tausta hyvin läpinäkyvästi ja ollaan myös niin kuin valmiit sellaiseen niin kuin kriittiseen keskusteluun. No, moni järjestö ei lähtisi Eritreaan tai Somaliaan myöskään niin kuin siitä syystä, että pelätään tavallaan jotenkin sen konfliktin osapuoleksi joutumista tai pelätään, että kohdataan syytöksiä siitä, että tuodaan rauhaa ulkopuolelta ja tämän tyyppistä. Niin miten te olette välttäneet tällaiset sudenkuopat? No, en mä tiedä, onko mikään tämmöinen työ näillä hauralla alueella hirveän helppoa, että me jotenkin päädytty itse siihen, että niitä niin kuin puskista huutelijoita on maailmassa ihan tarpeeksi, että Kirkon ulkomaanavun niin kuin visio on yrittää olla itse läsnä ja kantaa konkreettisesti vastuuta, eikä vaan
katsoa etäältä ja neuvoa. Että totta kai aina kun lähdet mukaan hankkeeseen, niin tulee niin kuin nämä riskit siitä, että osaako tehdä oikeita valintoja ja identifioituuko johonkin sodan osapuoleen. Mutta että mä olen pidetty tämmöistä passiivisuutta tai niin kuin vastuunkannon välttelyä suurempana ongelmana ja ajatellaan, että se on sellaisen niin kuin rehellisen vuorovaikutuksen tulos sitten, jos me pystytään toimimaan niin kuin rakentavasti näissä. Ei se usein ole meidän oma idea, eikä me pystytä itse jotenkin kehittelemään sitä ideaa, mitä siellä halutaan viedä eteenpäin. Että se tapahtuu vuorovaikutuksen näiden paikallisten yhteisöjen kanssa. Ja ehkä semmoinen johtoajatus meillä on, että me halutaan pitää niin kuin sanamme, että ollaan niin kuin luottamuksen arvoisia sitten kumppaneina näiden vaikeiden tavoitteiden eteenpäin viemisessä. Mistä tämä Eritrea-yhteistyö on lähtenyt? He ei kuulemma yleensä edes ota vastaan niin kuin apua, ja teidän kohdalla he nyt ottavat, niin mikä tässä on taustalla? No kyllä edellisen kehitysyhteistyöministeri Haaviston rooli siinä on ratkaiseva, että hänellä on ollut hyvät suhteet sinne niin kuin vuosia ja semmoinen hyvin suorapuheinen niin kuin suhde. Ja eritrealaiset sitten näki, että näistä suomalaisista toimijoista, mitä Haavisto heille sinne tarjoili, niin varmaan Kirkon Ulkomaan avulla on niin kuin nopeimmat valmiudet sitten tehdä käytännön tuloksia. Että totta kai me halutaan myös muita suomalaisen yhteiskunnan toimijoita sinne, yliopistoja ja eri instituutioita mukaan ja yritetään auttaa heitäkin tekemään siellä duunia. Mutta Kirkon Ulkomaan on luvannut tässä koulutushankkeessa olla mukana niin kuin Haavisto monesti sanoi, niin aika harvoin niin ketään eristämällä saadaan hyviä tavoitteita aikaan. Että toisaalta hyvin nöyrästi pitää olla liikkeellä, että se on tosi vaikea toimintaympäristö ja nämä teemat, koulutuksen laatu ja avoin tiedon kulku ja tutkimus ja koulutus ja yrittämiseen liittyvät kysymykset on tämmöisessä maassa niin kuin erittäin haastavia, mutta tuntuu, että sillä valtiolla on taito halu niin kuin oppia toisenlaisia tapoja tehdä näitä asioita ja katsotaan, miten pitkälle siellä päästään. No, sä oot työskennellyt pitkään erilaisten konfliktien parissa ja tällä ainakin maallikolle tuntuu, että viimeinen vuosi on ollut aika sotaisaa aikaa, että on Ukrainaa ja Afrikan konflikteja ja Lähi-Itää. Millä mielin sä oot seurannut näitä viime aikojen konfliktiuutisia? Onko nyt jotenkin erityisen konfliktiherkkä aika maailmalla menossa? No, jos niin kuin ison kuvan mielestäni niin kuin haluan laittaa, niin se on musta se, että Yhdysvallat on tavallaan toisaalta haluaa olla johtava maailmanpolitiikassa, toisaalta he vetäytyy. Ja heidän suhteensa vaikka näihin Lähi-idän konflikteihin on ollut tämmöinen passiivisen reaktiivinen. Se tarkoittaa silloin sitä, että kehitys saattaa mennä eteenpäin, huonontua, mutta he reagoi vain tietyissä tilanteissa ja tietyllä mittakaavalla. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meillä ei välttämättä ole edes kaikkein vaikeimmat hetket vielä käsillä. Että tästä islamilaisen valtion ongelmasta esimerkiksi niin olen sitä mieltä, että se on puolen vuoden päästä ehkä 16 maan ongelma eikä enää 2 maan ongelma. Että tällainen reaktiivinen tilanne on hankala ja ajattelen, että jos joku haluaa olla maailmassa johtavassa roolissa, niin sitä seuraa tietty vastuu ja silloin näitä strategioita pitäisi miettiä laaja-alaisemmin ja tällä hetkellä amerikkalaiset ei sitä tee. Ja yksi iso ongelma on se, että tämmöinen väkivaltainen pommituskampanja niin tarjoaa yhden usein hyvin hetkellisen ratkaisun. Todennäköisesti on, että se ongelma laajenee, se ei taklaa tätä rekrytoitumisen ja radikalisoitumisen ongelmaa. Että valitettavan tässä ehkä tulevaisuuden skenaariossa on se, että kaikki nämä sodat tulee linkittymään nyt sitten pakolaisten ja palaavien taistelijoiden tai vierastaistelijoiden kautta niin jokaiseen maahan, että ne on meidänkin kysymyksiä, me ei voida sulkea niitä silmiä ja sitten tullaan siihen, että miten tukea semmoista aitoa paikallista sovinnon halua ja ihmisryhmien halua tehdä, rakentaa omaa valtiota ja suojella toistensa oikeuksia. Siinä palataan tähän uskonnollisten perinteisten yhteisöjen rooliin rauhanvälityksessä, miksi se on juuri nyt niin kiireellinen ja tärkeä asia. Miten sitä sitten pitäisi lähteä ratkomaan tätä? No viime kädessä sen, että onko näillä väkivaltaisilla ääriliikkeillä tilaa jossain yhteisössä, niin se ratkaisee se yhteisö itse. Mikään ulkopuolinen pommikampanja ei voi sitä ratkaista, se saattaa usein vain pahentaa tilannetta. Ja jos näillä yhteisöillä ei ole mahdollisuuksia sovitella omia konfliktejaan tai rakentaa positiivista tulevaisuutta, ne on hyvin haavoittavia tämmöisten ääriliikkeiden vaikutusvallalla. Tässä on nyt se iso ongelma. Eli on sitten kyse jemeniläisistä klaaneista tai sunniryhmistä Irakissa tai ylipäätään Syyrian sisällissodasta tai nyt vaikka Libyassa tästä kaostilanteesta, niin näillä ääriliikkeillä on mahdollisuus käyttää näitä sotatilanteita hyväkseen ja saada puhuttua ihmisiä
puolelleen ja otettua se tilanne sitten ja kansanryhmä panttivangiksi. Sen sijaan, jos näillä ryhmillä, heimoilla, klaanilla olisi ollut alun perin jo sellainen näkemys, että meidät otetaan vakavasti, me päästään mukaan poliittisen prosessiin, meidän ongelmat ratkeaa, että tilaa näillä ääriliikkeille ei olisi edes syntynyt. Miten suurena ongelmana sä näet sen, että Suomessakin on ilmeisesti tapahtunut tämmöistä radikalisoitumista ja ihmisiä on lähtenyt taistelemaan muualle? No se on iso haaste, johon liittyy myös se, että meidän yhteiskunta ehkä ei ole vielä hirveän kypsä käsittelemään tätä, että tietyllä tapaa niin kuin lähikuukaudet ratkaisee korkeintaan lähivuodet sen, että minkä tyyppinen suomalaisen yhteiskunnan reaktio näihin on. Että mä ajattelen niin, että tässäkin tärkeintä on kohdata niin kuin ihminen ihmisenä, että jos ihminen itse ei päätä niin kuin suhtautua rakentavasti ympäröivään yhteiskuntaan, jos hänen niin kuin ongelmille ja hänen tilanteelleen ei anneta tilaa eikä hänellä anneta mahdollista niin kuin tervehtyä ihmisenä, niin millään pakolla, millään lisäkontrollilla sitä ongelmaa ei voida poistaa, se usein saattaa vaan pahentua. Ja tässä mun mielestä näkyy se, että meillä ei ole vielä hirveän kypsä sisäinen poliittinen keskustelukulttuuri tässä ja toisaalta meidän viranomaisilla ei ole hirveästi kokemuksia näistä ohjelmista eikä tällaista integroitumistyöstä, että näen aitona niin kuin riskinä ja mahdollisuutena se, että Suomessa tämä vastakkainasettelu ja väkivaltakin niin kuin lisääntyy. Mutta ehkä sen takia sitten meidän järjestöjen, jotka tehdään tätä työtä maailmalla, niin pitää tiivistää yhteistyötä myös viranomaisten kanssa, jotta siis nähtäisiin se, että ennen kaikkea sillä, miten ihmisiä kohdellaan, minkälainen tila heille annetaan tulla esiin omien ajatusten kanssa ja miten heitä sitten autetaan tervehtymään, niin on tässä ratkaiseva. Miten hyvin sun mielestä kehitysyhteistyötoimijat ylipäätään tällä hetkellä ymmärtää tämän konfliktien ja kehityksen yhteyden? No kyllä kehitysyhteistyötoimialan ongelma on se, että se on tappamassa itseään niin ylibyrokratiaan ja kansainvälisen yhteisön työkalut hauraissa valtioissa on pääsääntöisesti toimimattomia, hitaita ja nämä ongelmat näissä hauraissa valtioissa ehtii kärjistyä ennen kuin mitään instrumentteja päästään kunnolla edes käyttämään. Että kyllä mä ajattelen, että nykyisen kehitysyhteistyön niin kuin malli on lähestyy tiensä päätä ja se on pääsääntöisesti tämän alan omien toimijoiden niin kuin oma vika. Ja osin siihen liittyy se, että ei olla valmiita kantaa vastuuta, ei olla valmiita tekemään konkreettisia asioita, vaan luodaan tämmöisiä monikansallisia instrumentteja, joihin laitetaan rahaa ja odotetaan niiltä raportteja, mutta ne ei pysty toimimaan näissä vaikeissa oloissa. Että kyllä Suomenkin kehitysyhteistyön pitää hyvin nopeasti uudistua. Minusta Haavisto avasi niin hyvin tietä tässä hauraiden valtioiden strategiassa, mutta pitäisi hyvin konkreettisesti ohjata meidän virkamiehiä niin operatiivisen toimintaan osallistumaan ja näkemään, mitä käytännössä tehdään ja keskittämään niitä panoksia niin muutamiin tärkeisiin alueisiin. Että tämmöinen ylibyrokraattisuus, passiivisuus ja osin vähän vastuunpakoilu niin leimaa tätä meidänkin kehitysyhteistyön toimialaa.